Jaha. Kesä on tullut myös DJ Patelle ja tosissaan tää lähtee nyt remonttiin sitten kun kerkiä mä ajon tän tältä pihasta vaan pois. Bensaa laitoin vajaa puoli litraa. Ei juo mitä on, en oo tarkistanut. Tehdään pitää kun kilometri ajaa. Ei oo starttipilottia. Akku on nyt sitten vaihdettu. Se tuo näkyy rappusella möykky. Pää vähän aikaa starttailen ja pohdin, kun tässä on sitä vaarotusvikaa. Tässä on kaikemmamman fiksailua. Etupumput vaihtaa takarengas ja kaikkea muuta moottorin putsauksia ja tarkistaa, mikä on sylinterin tilanne ja tämmöt. Katsotaan, mitä tänä kesänä 2018 vähän eri paikassa kuin ennen. Tää on sitä karua totuutta. Tien päällä huoltoa, mutta niinhän sitä on tehty ennenkin. Toimiiko sähköt? Ei tiedä. Kartteen jälkeen lyö, sitten menikin polkuhommiin. Missä se starttii? Tuolla. Voi. Tää on tämmöstä ulkoilmahommaa. Pannaan vehkeelle pieni ryyppy. Tuota piha on täynnä bensaa. Ja sittenkin laittaa pientä ryyppyä. Katsotaan taas. Ei muuta kuin vehkeä kasaan menoksi. Näin helposti se käy.